Meillä on tässä vähän tällaista luppuaikaa, eli me pelataan pingistä treenien lomassa, koska siis me ollaan tosi ahkeria treenaamaan, eikö niin juuri? Erittäin kyllä. Syödään vaan samalla ja pelataan pingistä. Mulla on itse asiassa korkkarit jalassa ja jalkoihin särkee vähän tässä samalla. Ja tää on aika ekstriimiä pitää kameraa toisessa kädessä ja toisessa kädessä tätä mailaa, mikä tää on. Onks mä oppinut juuri nopeasti? Sä oot oppinut. Sä oot oppinut aika nopeasti, kyllä. Tää näyttää varmaan ihan sikahyvältä. Tällaista ammattitaitoiselta. Mut kyllä tää varmaan auttaa treeniin jotenkin tää pingiksen pelaaminenkin. Sellaista tarkkuutta ja... Tää on hyvä lämmitellä. Niin totta. Kyllä me tiedetään miten lämmitellään oikein. Noni. Mä en tiedä näkyy. Mikä se on? Kamera. Hei. Hei. Ja peli on käynnissä. Oi! Siis mulla on ihan hyvä tässä. Kyllä. Mutta eiköhän se ole ihan tosiasia, että mä oon aika paljon huonompi tässä kuin juuri. No otetaan selvää. Mä menin just pallon. Sä voit selostaa sen samalla. Siinä hävisi. Niin. Hei, mistä mä nyt olen? Tarvitaan todellinen selostaja kai tänne. Hei, niin. Oi, oi. Mitä hyötyi sun mielestä Turjo pingiksestä mitä hyötyi? No nyt mä sain tähän hyvän lämmittelyn ja koordinaatio. Ehkä, aletaan tähän nopeudessa. 2, 3, 4, 1. Joo, eiköhän mennä treenaa takas. Kyllä. Jee.